Meksa taas duunin, tulee taas harkka paikka uniin. Pomo kysyy saiksen valmiiks, no en, no me tekeen siit. Vastaat vain, dodidju, missä on mun elämän puu? Dodidju, ei palkkaa tästä tuu. Dodidju, matkapöytöihin pyörällä taittuu. Dodidju, voi tää massin kaipuu. 450 000 kassasta rahaa nostaa. Virkamiehet töihin tonnilla painostaa. Sanon vaan, ei oo varaa. Reisata näillä rahoilla tätä matkaa. Mun duuni varressa talikon vie enemmän kuin antaa. Paperit on mun diplomi-insinöörin. Vaan Nokia potkut antoi, palkka se mua vuoren kantoi. Dodidju, jano töihin näihin sammu. Dodidju, huta palkinto navetan lehmä ammu. Dodidju, ei herrat eduskunnan mistään taju. Dodidju, ei oo heillä oikeest elämästä haju. Eihän kukaan tienä alle 2,5 tonnin. Vaan mäpä ruokin tällä kannustuspalkalla sonnin. Kursseja herrat ehdottaa, käskee oppii nyt pläämään. Mä vaan sanon heille, et tervetuloa tähän elämään. Dodidju, jano töihin näihin sammu. Dodidju, huta palkinto navetan lehmä ammu. Dodidju, ei herrat eduskunnan mistään taju. Dodidju, ei oo heillä oikeest elämästä hajuu.